Morjesta! Tänään olisi aiheena Ultrasonic Cleaner, eli ultraäänipesuri. Eli mä oon kauan aikaa halunnut testaa tämmöstä ultraäänipesuria, mutta ne on niin kauhean pieniä ollut, että ei niillä oikein olisi saanut mitään tehtyä, koska mä haluan käyttää kumminkin vähän isompia hommia sitä pesua, eikä niinku työkaluihin ja semmosiin. Ja esimerkiksi kaasareihin ja tämmöisiin, mitkä on vähän normaalia isompia kuitenkin. Niin tässä olisi Vevorin 10 litra ultraäänipesuri. Eli tämä on jo kohtuukookas, että tällä pitäisi saada aika paljon tehtyä. Mä pistän tästä linkin tonne descriptionin video alle. Eli tämä tuli Saksasta, eli EUn sisältä. Eli tosi hyvä hinta ja nopea toimitus. Eli tämä tuli alle viikossa tänne Suomeen, tai ovelle asti. Sitä voin kyllä suositella ja mulla on tuossa video alla sitten vielä alennuskoodi, jos joku haluaa käyttää. Oliko se nyt 5% alennuskoodi, niin saa vielä vähän halvemmalla. Mutta joo, lähdetään tästä liikkeelle. Eli katsotaan nyt, mitä täällä paketissa on ja kokeillaan, että miten tää toimii. Ja tässä nyt tällä kertaa mä ajattelin puhistaa mun työkaluja. Ja mä käytän oikein siihen tarkoitettua semmoista puhistusainetta, tai mitä tuohon voi käyttää. Ei nyt ihan semmoiseen tarkoituksen sopivaa, mutta kumminkin, niin laitetaan sitäkin sitten sinne veen sekaan. Eli tätä voisi käyttää ihan veenkin kanssa vaan, mutta tähän saa semmosia omia pesuaineita kyllä ostettua sitten lisäksi. No joo, aletaan tätä tästä avaamaan. Tämä tosiaan on aika kookas. Mitä tuliko koirakin katsoa, että mitä teki? Niin. Joo. Onko sulle pussi? Pussukka pojalle. Oi, se on oikein. Joo. Täällä on jotain ohjekirjaa ja teippiä löytyy, tämmöistä kierreteippiä ja virtajohtoa. Tähän kaikkea täällä on. Sitten jotain letkua löytyy ja sitten täällä on tällainen. Tämä on ihan näppärä. Täällä on tää itse oikein tämä masiina. Ja täällä ei sitten muuta olekaan täällä paketissa. No niin. Joo, mä tiedän, että se on tosi mielenkiintoista. Pakettia avataan. Voisi sulle tuhottaa. Voisiko tämä hyvä? Voisiko tämä tuhottaa? Voi nyt voi. Kyllä tuo oli tuhottava. Ei. Joo, jatketaan. Elikkä täällä on tämä meidän masiina. Eli tämä on siis 10 litraa, mutta ei tähän niin paljon nestettä kumminkaan mene. Pitää nyt katsoa, että mitenpä tänne saa laittua sitä nestettä. Ja täällä on joku hana. Mä en oo tosiaan tämmöstä hirveästi käyttänyt, että mulla ei ihan hirveästi ole kokemusta. Mulla ei omaa ikinä ole tämmöstä ollutkaan. On näköjään 300 wattin laitos. Joo. Kyllä. Ja mä vähän tutkin tätä ohjekirjaa ja katsotaan, että miten tämä toimii.
No joo, eli tämän säiliön pitää täyttää vähintään puolilleen. Ja ei pitäisi oikeastaan muuten mitään ihmeempäästä näköjään olekaan. Täällä on maks puolen tunnin käyttöaika. Ja tämmöstä. Mä voin tän näyttää kohta videolla vähän tarkemmin. No niin, tällaista manuaalia. Täällä on kaiken näköistä ohjetta. Ja miten se putsaus tapahtuu. Ja kaiken näköisiä käyttökohteita. Juu. Joo, täällä on kaiken näköistä. Taajuus 40 kHz. Lämpötila on säädettävä ja aikaa säädettävä ja joo, ja tuolla on tuo tyhjennyshana. Ja tässä on nämä miten tätä käytetään. Vaikuttaa erittäin yksinkertaiselta, että ei tässä ole mitään ihmeempää. Ja tässä näkyy tämä piirros. Tämä on tämä mittoja. Tuossa on tuo meijä. Kyllä. Joo. Se oli sellainen. Eli sitten me päästään tänne käyttöön. Eli mä katson tuossa aiemmin, niin oliko tuo 7,5 litraa tuo nesteen tilavuus tuonne sitten. Ja mä otin tähän jo vähän niin kuin testattavaa, että mitä tapahtuu. Eli tää on tämmönen vähän huonoon kuntoon päässyt hylsyä ja kaikkea tämmöstä, niin kokeillaan tapahtuuko näille mitään. Ihan mielenkiintoista on kyllä testata, että mitä tapahtuu. No tosiaan tässä on nämä säädöt ja kaikki tässä. Näytti ainakin yksinkertaiselta noiden ohjeiden mukaan, mutta eihän sitä ikinä tiedä. Ja täällä on tää virtakytki. Täällä oli kaikki tarvittava mukana. Ei tullut tää nestettä, tämän kävin hakemassa erikseen. Elikkä tätä kuuluu laittaa vähintään tuo 2%. Mä ymmärrän, minkä takia näihin ei voi laittaa mitta-asteikkoa. Eli mä tein itse tänne mitta-asteikko. Minkä ihmeen takia näissä ei voi olla mitta-asteikkoa tämmöisessä purkissa, ja tarvitsee tietyn prosentin verran. Erikoista kyllä. Pitäisi ehdottomasti olla joku millilitra-asteikko täällä näin, että tai edes desittonen noin, niin sekin helpottaisi jo kummasti. Mutta ei, niin ei. Tosiaan tuo jotain Oregoni-merkkistä. Ja kissakin tulee katsomaan, että mitä Joni touhuaa täällä. Niin, koira meni pihalle, niin nyt tulee sitten kissa. Joo, se on vaan tämmönen laitos. Niin, hyvä. Mutta joo, lähdetään tätä testaamaan seuraavaksi. Nyt siellä olisi 3 litraa vettä. Se alkaa olla aika hyvän näköinen määrä.
Sitten tätä laitetaan tuonne tuo 2% vaikka, eli 60 millilitraa. Tässä mun merkissä on 7,5 tossa, niin jäi tästä niin jonkun verran sitten laittamatta. No itse asiassa siinä menikin jo vähän liikaakin. No, ainakin on tarpeeksi. Sitten päästäänkin testaamaan tätä. No niin, eli nyt me oltaisiin tuossa kolmosvaiheessa. Elikkä laitetaan tätä virra päälle. Noin. Siellä on nyt virta päällä. Eikä lämpötila tänne on säättänyt 4,9. Mä katsoin jostakin niin tonne 60 oli joku käyttänyt ainakin, vaikka näistä 60. Laitan tuolta lämmitys päälle, eli se on, ja tossa palaa tommonen sinne ledi, nyt se on päällä. Sitten laitan täällä tuo aika. Laitan täältä tänne. Tuo maksimi 30 minuuttia. Mutta odotetaan nyt, että tuo lämpötila nousee tuonne oikeaan lämpötilaan ennen kuin aloitetaan tää meidän testi. Eli tää pitäisi... Joo, eli tämä alkaa tää testi suoraan tästä heti kun sitä painaa. Nähtävästi. Mutta odotetaan nyt kumminkin, että tuo lämpötila nousee tuonne ylemmäksi. Joo, tää pitää aika kovaa ääntä näköjään tää laite. Aika mielenkiintoista. Kokeillaan nyt laittaa päälle vähäksi aikaa. Joo, antaa täällä nyt vähän aikaa pois päältä. Eli otetaan, että tuo lämpötila nousee tuonne meidän haluttuun 60. Tai voimme ottaa sen testin vähän aikaisemminkin, pitää katsoa. Laitetaan sitten tää päälle sen jälkeen vasta ja katsotaan, että mitä tapahtuu. Mutta laitetaan tänne tämä kansi nyt paikalleen, että se lämpötila ei pääse tuolta haihtumaan. Eikä näin. No niin, nyt tämä alkaisi olla lämmennyt. 60 astetta. Tohon meni joku ehkä minuutti per aste. Eli tohon meni yli puoli tuntia, että tämä oli lämmennyt. Laitos, että kannattaa käyttää mahdollisimman lämmintä vettä. Tai niin kuin tässä näin, ennen kuin tämä lähtee lämmittämään, niin ei mene niin kauan. Mutta joo, tässä on tuo 30 minuuttia. Laitan tämä tästä päälle vaan tuolta noin. Tää pitää kyllä yllättävän kovaa ääntä. Siellä olisi 5 minuuttia jäljellä. Ja tuo lämpötila näköjään nousee vaan kun tää on käytössä. Tää on jotain ainakin tehnyt. Jännä nähdä lopputulos. No niin, ja täällä olisi valmista. Otan nyt tuo lämpötilaste pois päältä, tosta. Ei tarvita, tai tuo lämmitystä, ei tarvita enää lämmitystä tässä näin tässä vaiheessa enää. Niin. Katsotaan mitä tämä sitten näyttää. Oho. Tulikin vähän vettä täältä. On sillä ainakin jotain tapahtunut.
Ihan selkeästikin. Mä siirrän tämän tästä vaikka tuonne tiskipöydälle ja katsotaan mitä nuo näyttää. No niin, tämmöstä löytyi pohjalta. Ja tää näköjään jotain kyllä teki. Ja olihan se vesikin aivan ruskeeta. Ja täällä on nämä. Onhan nämä nyt huomattavasti kirkkaamman näköiset. Mä nyt huuhtahan tästä vielä vähän ja katsotaan miltä nämä sitten näyttää. Mutta joo, kyllä sitä tavaraa lähti ihan selkeästi. No niin, nyt nämä olisi kuivanut. Nähdään tää lopputulos. Heti alkaa ruostumaan uudestaan näköjään. Mutta joo, kyllä mä sanoisin, että nämä jonkun verran on puhistunut. Siis näissä oli tosi paha niinku ruostevaurio. Mutta joo, tosiaan ei ainakaan nämä kaikki on vielä ihan kunnossa vielä näköjään. Tämä oli ruostunut kiinni. No nyt tämä liikkuu. Toi tuohon kohtaan ruostunut kiinni. Kyllä se ainakin vähän jotain teki tuo, kun tämä irtosi tuosta, kun se oli aivan niinku ruosteessa. Mä pistän tähän näkymään vielä, että mitä nämä näytti, niin näette, onko mitään eroa. Ja nämä tosiaan oli puoli tuntia tuolla. Tääkään ei näköjään läpi asti mennyt ollenkaan, mutta kyllä näistä aika paljon kumminkin moskaa lähti. Näihin pitää ehdottomasti laittaa jotain öljyä, että näihin ruostuu heti uudestaan näköjään. Osa näistä on näköjään auennut aivan, että osa on jäänyt vielä umpeen nämä reijät näistä. Mutta joo, ihan hyvältä vaikuttaa. Ehkä olisi saanut olla vähän pisempään tai nostaa lämpötilaa sinne 80 asteeseen. No en tiedä. Mutta on nähnyt paremmin kuin mikä on se lähtötilanne. No joo, eli mulla ei ole semmoista... Mitä tuli koira katsomaan? Joo, hyvä. Hyvä. Joo, nyt tästä tekee taas tyhmyyksiä. Vuorostaan tyhmyyksiä, Joni tekee. Niin, joo. Elikkä mulla ei ole semmoista tämmöisiä tarkoittua niinku puhdistusainetta, niinku ruosteen poistoainetta tai mitään. Niin mä katsoin netistä vinkin, niin vois käyttää tämmöstä kuin lighter fluid. Elikkä tämmöstä tavallaan sytytysnestettä. No niin, täällä lukeekin sytytysneste. Elikkä tolla pitäisi pystyä vähän saamaan noita ruosteita pois sun muita, mutta mä pistin nää tämmöiseen pulloon. Ihan vaan sen takia, että voi täyttää tätä säiliötä. Eli tässä nyt on sellainen juttu, kun tätä käyttää, niin täällähän oli se minimisyvyys veelle, oliko se nyt 7 senttiä. Niin sen pitää täyttää tonne vähintään 7 senttiin tää säiliö. Ihan vettä vaan. Sitten me heitetään tämä sinne. Noin. Sitten lyhyen tänä vaan tätä päälle. Ja mulla ei tosiaan lämmitystäkään ollut päätös ollenkaan. Joo, mä sanoisin, että kyllä se niinku... jotakin on kyllä tehnyt tuo
möniä. Katsotaan mitä tää näyttää. No niin, tää näkyy nämä puhdistut nyt. Ihan älyttömästi paremmat mitä oli. Ja tässä on se pullo. Tää aika paljon niin tänne tuli moskaa vaan. Aika hyvin toimi se tuo mun patenttimöniä. Eli näissä oli se ongelma, että nämä reijät täältä oli ummessa. Niin näyt vieläkään ihan priimat on, mutta niinku selkeästi paremmat kuin mitä nämä oli. Nämä oli niinku aivan käyttökelvottomia osa näistä, että no tämä on ihan ummessa näköjään tämä vielä, mutta nyt on niinku huomattavasti parempi. Tämäkin on näköjään ummessa. Nämä oli tosiaan aivan ruosteessa. Huomattavastikin parempia nyt. Ja vielä kun olisi oikein kunnon aineet, niin mä veikkaan, että saisi kyllä aika hyvää jälkeä tehtyä tuolla ultraäänipesurilla. Tämä näyttää lähestulkoon uudelta. Aika hyvin. No joo, ja sitten seuraavaa testiä. Mä tuonne laitan tuon saman pesuaineen. Joo. Kokeillaan nyt tämmösiä ihan perusruuvimeisteitä, että mitä näet tapahtuu. Ne on tämmösiä kohtuulikaisia ja tämmösiä kärkiäkin mä löysin tosta noin. Katsotaan, että mitä näille tapahtuu. Ihan mielenkiinnosta. Ja laitetaan vaan tänne ja laitetaan vehet tulille. No niin, nyt tämä olisi taas lämmennyt. Tähän menee tosiaan semmoinen puoli tuntia. Se kannattaa varautua ja odottaa jonkun aikaa. Eli noin minuutti per aste. Laitetaan tämä täältä päälle ja katsotaan, että tapahtuuko mitään. Antaa tuo 30 minuuttia taas. Tää ääni tässä on kyllä yllättävänkin kovaa, että niinku, jos sitä käyttäisi enemmänkin, niin ei missään olohuoneessa kannattaisi näin käyttää. Että ihan jossain eri huoneessa. No niin, ja nyt täällä olisi meillä valmis tuotos. Siis nämä on kyllä selkeästi puhtaampia. Niinku ihan nyt niinku näin jo katsomalla. Ja otetaan vähän, että tuo lämpötila tuo laskee ja katsotaan miltä nuo näyttää. Tän verran sitä irtos tavaraa ja tässä on lopputulos. Siis näistä tuli ihan älyttömän hyviä. Eikä niinku lähes uuden verosia. Mitä ihmettä? No hissei katsomaan, joo. Siis kattokaa nyt. Näistähän tuli ihan niinku älyttömänkin siistejä. Tää on aika niinku mielenkiintoinen homma. Tosiaankin toimi kyllä niinku ainakin näitten puhistukseen hyvin. Ja tässäkin oli, mä olin käytetty tätä maalitikkuna, niin tästäkin tää maali irtosi jonkun verran näköjään. Mielenkiintoista. Mites tää toinen? Tästäkin irtosi jonkun verran tää maali näköjään. Kyllä. Tosi mielenkiintoista. Entäs tämä? Tämä olen käyttänyt johonkin. Tää oli jotain niinku epoksia tai jotain tämä. Nämäkin niinku lähtee
Joo, katos. Mitä ihmettä? Joo, eli aika hyvin kyllä toimi. Tämä näin. Tämä yksi jäi vähän likaiseksi näköjään. Mut muuten on kyllä yllättävän hyvä näköisiä. Siis tosi hyvin kyllä, siis yllättävän hyvin kyllä puhisti. Mitenkäs nämä? Kyllä nämäkin paremman näköiset nyt on, kuin mitä nämä oli. Mutta just ne ruostehommille pitäisi kyllä hommata erikseen oikein joku kunnon tuju-aine, mutta mitenköhän syövyttävää ainetta vaan tämä kestää tai laite, että mitä sinne uskaltaa laittaa, niin se on taas eri asia. Mutta joo, näiden kanssa tämä kyllä toimii ihan älyttömän hyvin tämä ultraäänipesuri. Tuli niinku uusia. Aika jännä. No niin, ja sitten lopputulos. Toimiiko? No, toimiihan tämä aivan. Elikkä, no, varsinkin näistä ruivimeisseleistä mä yllätyin tosi paljon, että näistä tuli oikeasti ihan niinku uudet. Ja tosi mielenkiintoinen homma. Mutta näihin hylsyihin sun muuhun, näihin tää ei oikein toiminut, mutta mulla ei ollut kunnon aineita, mitä nämä on saanut putsattua. Eli koska jotain kunnon pesuainetta ostaa näille. Jotain semmoista, no niin, syövyttävää. Koska nämä on vähän tämmösiä ja nämä tosiaan sai aika pahan kosteusvauriosta joku aika sitten. Ja ne oli päässyt talvella sitten jäätymään vielä nuo ja sun muuta. Et siinä oli semmoinen aika niinku paha homma käynyt sille mun yhdelle salkulle, työkalusalkulle. Mutta joo, eipä siitä sen enempää. Nyt nuo suuri osa noista hyysyistä ja sun muista on ihan käyttökelpoisia kyllä nyt. Kun niitä aikaisemmin ei pystynyt käyttämään, eikä niitä ei saanut hyysyjä edes niin kuin räikkää laitettua, koska ne ei mennyt, kun ne oli niin ruosteessa. No nyt ne näyttäisi, että ne kyllä varmaan toimisi aivan jo. Eli kyllä, voin mä tätä suositella aivan. Ja tämä tosiaan oli se 10 litra malli. Tämä on tämä mallimerkintä JPS-40A. Ja tämä oli se 300 wattin. No mitä mä nyt huomasin, eikä kun tätä lämmittää, niin tässä on sellainen juttu, että kannattaa käyttää mahdollisimman lämmintä vettä. Eli jos sulla on vaikka 20 asteista vettä ja sä haluat mahdollisimman äkkiä saada tämän käyttöön, niin siinä menee vähintään se puoli tuntia. Eli mitä mä nyt mittasin, niin tähän menee lämmitykseen aina yhden asteen lämmitykseen menee aina noin minuutti. Eikä jos sulla on lämpötilaero vaikka 30 astetta, niin se menee 30 minuuttia sitten siihen lämmitykseen. Eli se kannattaa sitten huomioida, että varsinkin jos tämmöisen oikein iso ostaa, ja jos se on kanssa niinku samaa teholuokkaa kuin tämä, niin siihen lämmitykseen menee tosi kauan aikaa, että voi mennä tuntejakin, jos oikein jättikokoisen ostaa. Sitten toinen, mikä kannattaa ottaa huomioon, että pelkällä veellä ei välttämättä saa asioita oikein niin kuin puhistettua, eli pitää käyttää jotain semmoista pesuainetta, mikä on tarkoitettu siihen hommaan. Eli kun mä näitä hylsyjäkin tässä puhistin, ja mulla ei ollut kuin se joku yleismallin pesuaine, niin eihän se näihin oikein purru. Mutta se syydysneste, se taas toimi aika hyvin jo. Niin kuin tämmöisiinkin näin. Mutta jos mulla olisi kunnon tavaraa ollut vielä, niin se olisi toiminut varmasti paljon paremmin. Mutta näihin toimi tosi hyvin se mun aine, mitä mä käytin. Se joku ihan yleismallin pesuaine. Näistä tuli käytännössä niinku uuden näköisiä, että aika hyviä kyllä tuli, pakko myöntää. Että en olisi uskonut, että näin hyvää jälkeä saa aikaiseksi sillä niin. Ja ne oli kumminkin aika niinku pahan näköisiä, vaikka ei se nyt käyttöä tietenkään mitenkään niinku haittaa, mutta on se kivan näköistä, kun on uuden näköisiä työkaluja. Niin ja se kolmas asia vielä, eli kun näitä puhistaa, niin sieltä lähtee
tästä niin kuin lähtee melkoisen kova ääni. Eli oikeastaan, kun siinä samassa huoneessa, jos jotain niin kuin yrittää tehdä, siitä ei oikeastaan tule mitään. Eli pitää olla jossain eri huoneessa tai pihalla tämä laite, että tätä viittii käyttää. Eli ihminenhän ei kuule sitä 40 kHz, mutta tästä lähtevä ääni, se on huomattavasti matalampi. Mä en sitä nyt mitannut, mulla olisi tuolla kyllä mikki, millä mä äkkiä sen mittaisin, mikä se taajuus on, mutta se on kyllä helpostikin niin kuin kuultavalla alueella se ääni, ja se on aika niin kuin semmoinen niin kuin hermoja raastava se ääni, niin kuin voin suoraan sanoa. Mutta joo, jos teitä tämmöinen kiinnostaa, niin mulla on tuossa video alla descriptionissa linkki tähän näin, ja sitten on vielä alennuskoodi, niin millä saa sitten vähän vielä hintaa puolettua, jos tämmöistä kiinnostaa hommata. Mutta joo, ei tällä kertaa tämän enempää. Morjens!